se tokassa kierrossa, mutta se ei kärsinyt sen toimesta. Just sitä. Mun mielestä oli musiikillisesti tosi hieno. Musiikillisesti se oli tosi hieno. Eli se alku, siihen tuli just sitä semmoista organisuutta, mitä tässä haetaankin. Mitä kuvailla? Levyä. Grande Bastard. Oho, Grande Bastardia on. Se on heikopiässä. Toi vois kyllä. Okei, pohjasäveltä mä en ota tonne enää. Ja siihen futsin. She sang the strangest... Joo, kyllä. She sang the strangest song. Ei. Lip me ja. Jazim bilamma lip me ja. She sang the strangest song. Jazim bilamma lip me ja. The birdies joined into the choir. Joo. Tosi kiva. Mennäänkö sit sinne? Sitä me ei haluta. Sitä ei haluta, joo. Ei mä pidä vaan näitä oktaaveja, mutta... Okei, ei. Se on... Joku tämmönen. Joo, koska sieltä täytyy... Hitto viekö? Kissa vie. Apinaa häkis niinku omassa viidakossaan. Was just a Ei vittu, me mennään sille ihan tullessa kuuena. Ei mitään siinä on puhuttavaa, koska... Siis toi... Joo. Ja me kai verrataan itsemme suomalaisen populaarimusiikin historiaan. One witness to it all, who sees man's ambitions fall. But why, oh God, why turn out to be me? On tosi hyvä. Kyllä se nyt on aika vitu auki. No pitää ollakin. Tää on semmonen, mitä varten se Hammondi on keksitty.